Tervetuloa taas tänne keksintöpajalle. Tällä kertaa tehdään kiilauria siihen jarrupenkin keskiakseliin ja laippoihin. Ekana mä teen tollasen työkalun, millä mä saan kiinni se akseli siihen sorviin ja tehtyä sen kiilauraa siihen. No ostet tämä menee tähän työkalupitiimeen. Paitsi että ei mene, pitää vielä rälläkö. No niin, nyt mennään. Sitten tehdään tällainen hieno temppu. Eli se on kiristetty tuota akselia vasten, niin sen pitäisi tulla sitten ihan tuohon keskelle se akselin kiinni. Tähän tulee sitten tällaiset tukikappaleet. Nyt te vaan heftataan se tikillä kiinni. Joo, nyt te osta mä heftattu kiinni ja mä sitten puikolla vajaan nuo saamat lopuksi. Tähän tulee sitten sellaiset U-pultit, millä se akseli kiristetään kiinni. Sitten mä tein tämmöiset kannat sille, niille pultteille. Pitää nämä hitsata vielä tuohon kiinni. No niin, sitten turataan puikolla tämä kassa. Mä hitsasin ton puikolla, kun mä halusin säästää tikkikaasua ja mulla oli noita puikkoja laatikollinen. Ja tollanen paksu raata on helppoa hitsata puikolla. Samalla tuli testattu, että miten se Timko inverteri taipuu tuohon puikkohitsaukseen ja hyvin ihan tuo näytti toimiva. No niin, kehtaakohan tätä edes näyttää. Nyt tulee varmasti paljon kommenttia. Tuossa on ihan ok. Se on tuo puikkohitsi jännä, kun siihen tulee se kuono, niin se näyttää siinä vielä hyvältä, mutta sitten jos sen kuonan poista, niin ai ai ai. Pidetäänpä toinen kierros vielä. No niin, nyt tää on vähän parempaa. No niin, porasin nuo reijät tuon. Näin on valmis. Kiilauraa jigi. Se on taas yksi askel kohti Suomen vaarallisinta mopua tai jotakin. Ja näin. Akseli tulee kiinni siihen. Ei liiku mihinkään. Teoreettinen mahdollisuus kiilauran tekemiseen on nyt olemassa. No sitten on Xuhan cutting tools, kunhan ei ole Wuhan corona cutting tools. Olisi koeura jyrsitty ja pielessähän se on, eli se ei ole keskellä. Tuo reuna on paksumpi mitä tuo, eli tämä ura on niin kuin liikaa tuolla päin. En kyllä voi ymmärtää miten, koska mä nimenomaan kohistin tämä jiki siinä alussa silleen, että tämä akseli oli tässä. Ja sitten mä painoin tämän siihen akselin kiinni ja sitten heftasin nämä kiinni. Kyllähän tässä tekee mieli päästä taas pari valittua sanoa. Se sujuukin epäilyttävän helposti tämä jikin tekeminen. Ja nyttehän se on tottakai hitsattu helvetinmoisilla palakoilla kiinni. Joo. Kyllä se vaan pitkää pinnaa vaati. No niin, hyvät naaset ja herrat. Nyt tämä on hitsattu uudestaan. Hirveän ketuutuksen jälkeen. Ja nyt tämä ei voi olla väärin. Kun mä täältä rakotuluukilla kokeilen, niin se ei mene tonne alle kummaltakaan puolelta. Eli se akselin pitäisi olla aivan keskellä.
se näyttäisi jumalten kiilauralta. Eiköhän se ole ihan keskellä. Ei ainakaan silmällä pysty erottamaan, että se olisi jommalla kummalla sivulla. Ja sitten tehdään ne tähän mun varsinaiseen akseliin. Niin hyvät kiilauraat. Tämä puoli on ehkä aivan aavistuksen vinous. Tämä on kyllä lähes täydellinen. Joo, ja sitten vaan samanlaiset näin. No niin, seuraavaksi mä teen työkalun, millä saa tehtyä sen kiilauraan tänne laipa sisälle. Eli tuossa on tämmönen nelijutanko pikaterästä HSS. Samaa, mistä poraanterät on tehty. Tätä saa Kiinasta tämmöstä tankua. Tästä voisi sitten hioa itse sorvinteriin. Tässä on nyt kiilauraa pistin. Tai en tiedä, onko se oikeasti avaruustyökalu. Joo. Leveyden pitäisi olla aika lähellä sitä 8. Niin, nyt mulla on tommonen koekappale tuossa, niin kokeillaanpa tehdä uraa siihen. Joo, ihan hyvää näyttäisi olevan aika lailla keskellä. No sitten tänne ura. Tuo uran tekeminen olikin sitten huomattavasti vaikeampaa, mitä mä ootin. Siinä sai käyttää aika paljon voimaa ja sitten se vaihteli, että kuinka paksu lastu se otti. Ja välillä tuli aivan liian paksu, se niin kuin upposi sinne alumiiniin tuo terä ja sitten se meni jummi. Joo, sinne tuli nyt kiilaura. Eihän se kyllä ihan keskellä taida olla, mutta vaikuttaisi, että se toimi. No niin, nyt se on siellä. Tämä nyt tälleen liikkuu. Se ei ole tuossa akselilla kovin tiukka, mutta eipä ainakaan pyöri nyt mihinkään. Sitten vielä tämä mutteri tähän päälle. No niin, ja mitäs täällä nyt tapahtuu? Mä rupesin tekemään sitä uraa tähän toiseen laippaan, niin pikkusen liian kovalla voimalla piti puskia sitä, niin täältähän sorvista pasko tämmönen tuo sivuuttais syöty rataas ja sitten nuo hampaat tuosta. Tämähän on nyt aivan järkyttävä asia. Sorvin rikkoutuminen on verrattavissa kansalliseen surujuhlaan. Se pitäisi olla joku kansallinen surupäivä, jos sorvi menee rikki. Tämä osittain on nyt sen syytä, että kiinalaiset ei ole simmannut tätä rataasta kunnolla ja se on vain puolelta matkaa koskenut siihen tuohon hammastanko. Tämä nyt on ehkä jollain tavalla pelastettavissa, että mä suoristan nuo hampat ja
ja tuolta kans. Ja sitten siirrän tätä rataasta sille, että se koskee koko leveyltä tuohon. Aivan kauhea asia, ei. Mä en koskaan voi antaa tätä itselleni anteeksi. Se on nyt korjattu. Ei hyvää, mutta kyllä se nyt jotenkin toimii. Tästä ostaa jostain uusi tämmönen rata. Tuo hammastanko. Joo, nyt ois tää sorvi taas iskussa. Kyllähän se taas pelittää. Samalla tuli muutenkin paranneltua, että tuolta pystyy kiristämään välyksiä semmosesta mutterista, niin tässä on nyt vähemmän väliä tässä kelekassa. Ja siellä oli muutenkin ruuveja löysällä. Kiinalaiset jättäneet löysälle. Nyt vielä tämä kiilaura loppuu ja jos sitä ei nyt yrittäisi niin kouaa pain. Ja tässä olikin tämä jakso tällä kertaa. Nyt tämä jarrupenkin isoimmat mekaaniset osat alkaa olla valmiina. Siihen pitää vielä tehdä ne sähkömagneettien käämit ja sitten kehikko sille koko laitteelle ja sitten vielä elektroniikkaa. Ja seuraavassa osassa tehdään noita sähkömagneettien käämejä. Kiitoksia taas paljon katsomisesta ja se on moro.